keltaista on aloitettu roiskimaan ja roiskitaan lisää. Joka paikassa. Sitten vähän aikaa. Kuivahtaa. Tehdään toinen kerta. Tähän riittää vain kaksi purkkiä, kun vetää harmaan pohjalle. Tuolla vielä. Tuolla vielä. Nää onhan näitä paikkoja, mitkä mennään helposti ja huomaamatta. Etupumputkin on tossa, niin vetää lisää väriä justiinsa. No tossa. Kerran. No vetsi kyllä kuivuu perään. Oho. Noin. Saisi pumpun kerrallaan. Vittu, kun tohon mä laitoin vähän alusta vähän liikaa. No. Kyllä se siitä tasottuu. Ja se ei tasotu hiopaa. Vähän siitä. No, siitä täytyy vieläkin vetää. Nyt pitää pieni kuulitauko ja hakea. Vissiin joku taskulampu näkee, että nyt kellosta on jokaisessa paikassa. Kun esimerkiksi tuolla ettei ole. Pääsiä, että maalia on. Sitten mun ei purkkaa enää kuin sarvet. Tonne ei kyllä tarvis, mutta... No niin, se kuvaa taas minne sattuu. Se on morjens.